Se on makeveta. Ja toi viitepäivä taas tullut videota. Ihan semmonen syy vaan, että mulla ei ollut aikaa, mutta sitten kun toi joulu on mennyt tästä ja muutenkin, niin rupeaa tulee taas paljon enemmän. Tai ei paljon enemmän, mutta siis tulee videoita vähän. Kun tässä Let's Play 2 ja sit se Survival Zombies uusi jakso. Ja tietenkin testivideo on tulossa. Joo, mut hei. Kiitti kun otat ilmoitus asiaa videon. Nähdään seuraavassa.